Moikka! Tervetuloa videolle seuraamaan Fordista retkeilyautoprojektia. Mulla on tämmönen punainen Ford Focus ja mä hurahdin tuohon autoretkeilyyn viime kesänä aika täysiä ja nyt olisi tarkoitus tänne kesälle tuunata ja puunata tätä autoa vähän lisää enemmän sopivammiksi retkeilykäyttöön. Ja yksi kiva puoli tässä on juuri toi valmistautuminen ja tällä videolla sitten näet, kun mä valmistaudun viime kesän ensimmäiseen autoretkeilyyn, joten tervetuloa seuraamaan. No niin, Fordista camping-autoksi projekti etenee taas yhdellä askeleella. Tässä on etu- ja takaoven lasit on nyt alhaalla. Ja mä tilasin Temulta testiin tämmöiset hyönteisverkot. Eli autoikkunat voi olla yöllä esimerkiksi auki nukkuessa, jos on tosi kuuma. Ja tässä näkyy paikallaan tää takaoven. Ja tässä on tällainen aurinko vähän häikäisee, mutta täällä alhaalla tämmönen kuminauha. Näin. Eli tää verkkopussi vaan pujotetaan tän oven päälle. Ja tässä on takaoven. Tää pussi on paikoillaan. Tää nyt aika kohtuu hyvin menee sillain tiiviisti tämä tähän alaskin, että täältä ei hyttyset pääse. Mut sitten on tää etuoven nää pussukat, niin nää pikkusen piti tätä singutella ja laitella sillä asetella paremmin paikalleen. Eli nyt kun mä aukasen tän oveen, niin täältä näkyy, että tää sisäpuoli tää ei mene kunnolla tiiviisti. Kattokaapa, mulla on tämmönen Fordista camping-autoksi projekti menossa, niin ei vitsi, löysin Temusta tämmösen sääskiverkon tuohon takakonttiin. Älkää tuomikko minua, kun olen Temusta tilannut, mutta tämä on tosi näppärä. Siis magneeteilla kiinnittää tämä verkko tässä autossa ja siellä on nyt roskaa, mutta tämmönen. Helteillä voi laittaa kiinni ton verkkoja. Ypyä siellä. Ja sit ostin tämmösen kattosäilytyspussukan myöskin Temusta, mutta tää on tosi näppärä. Toki pitäisi hieman kiristää, mutta sinne mä laitoin kaikki nuo ikkunasuojat tohon päälle. Tuo itse pussukkaan en nyt mitään laittanut, mutta nuo pysyy noissa suojat kyllä tuolla hyvin. Kätevä tapa säilyttää myöskin ja käyttää hyödyksi tuota kattotilaa. Ja sitten askarrellaan auton ikkunoihin noi valosuojat. Eli ensin on pahvista ihan teen kaikki sapluunat. Eli mulla kun on jo kummassakin kyljessä 3 eri kokoista ikkunaa, niin 3 sapluunaa sitten teen. Ja se oli aika sillä lailla vähän hankalaa ja haastavaa työtä saada toi pahvi siihen ikkunaan kunnolla ja oikean kokoiseksi. Ja sillä tavalla, että valosuoja sitten menisi siihen ikkunaan hyvin. Tässä sitten sapluuna valmiina. Ja näitä ikkunasuojaa varten ostin ihan tuosta Tokmanilta tämmöiset 5 euron retkipatjat. Ja piirsin noissa sapluunat tommosella valkokynätussilla tuohon patjaan ja leikkasin irti, että yhdestä patjasta tuli kaksi auton ikkunasuojaa.
testailemaan autoikkunaa. Ja Tokmanilta ostin sitten tommosen kivan kuorillisen pussilakanan ja halusin vähän sisustaa myöskin noita ikkunasuojia, että ne näyttää sitten sisälle päin omaan silmään mukavalta. Että tämä on yksi kiva osa sitä autoretkeilyä, kun saa sisustaa ja laittaa värejä ja miettiä ja pohtia erilaisia vaihtoehtoja. Ja tässä aukasin tosiaan nuo pussilakanan saumat, että yhdestä puolikkaasta tuli muistaakseni 3 vai 4 sapluunaa sitten noille ikkunasuojille. Ja sitten ulkona lähdin tommosella suihkeliimalla käsittelemään nuo suojat ja liimaamaan nuo kankaat sitten tuohon paikalleen. Tässä näkee, että ei ehkä kannata ulkona tuulisena päivänä tehdä. Ehkä kannattaa odottaa sitä tyyntä säätä, mutta kyllähän tuo sujui ihan kohtalaisen hyvin. Sitten kun tietenkin kangas kuivuu, niin sit voi katsoa vielä, että onko reunoissa, tarviiko sinne suhutella lisää liimaa, että kuin hyvin se kangas on tarttunut. Ja hyvin on kyllä pysynyt toi kangas tuossa kiinni käytössä. No niin, täällä sitä ollaan, köllötellään Fordissa ja tommosen takalasin verhon tekkiin kirppariverholöydöistä ja huomasin muuten, että on kyllä likainen katto. Joo, tää on kiinni nyt tämmöisellä tai tämmöisellä, mitäs nämä, teippitarroilla. Tämmöstä hakkii, ootapas missä se laatikko on. Täällä. Se on kaksipuolinen tarra, tai toisella puolella on tarra. Ja sitten toisella puolella liima. Niin. Näin. Nämä takapenkkien istuinosat saisi myös ruuvattua näppärästi pois, mutta en ole vielä koskaan niitä poistanut, että nostan vaan ne ylös ja sitten noi takapenkkien nojat alas, niin saa sen mukavan kokoisen tilan tuonne takakonttiin. Ja sitten vilkastaa vielä takakonttiin tonne alle, että siellä on vararengas ja vähän ensiapulaukkua ja muuta pikkuvälineistöä.
Kyllä näyttää tehokkaalta toiminnalta tässä nopeutetussa videossa, mutta niin, se on kiva lähteä reissuun, kun auto on siivottu ja pyyhitty ja on raikas tuoksu ja mäntysuovalla yleensä pyyhin tai sitten jollakin myrkyttömällä pesuaineella. Suosin sellaisia vähän ekologisempia vaihtoehtoja. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä valmistautuminen on yksi kiva ja yksi tärkeä osa itselle siinä reissuun lähdössä. Ja tosi mielekästä homma. Jeps, auto sai myös pesuun. Ei pitkään aikaa tässä kohti pesty autoa ja matot sitten tietenkin myös. Ja sitten kun auto on pesty ja siivottu ja puunattu ja tuunattu ja kuivunut, niin sitten on aika ruveta vähän rakentelemaan sitä sisustusta. Ja tänne alle löytyi omasta varastosta tommonen kiva matto. Ja omasta varastosta löytyi myöskin vierassängystä tämmönen tavallinen vaahtomuovipaatti ja taitaa olla Jyskistä hankittu. Pikkusen oli liian pitkä, niin piti sahata toi patja sit oikeaan mittaan. Tuo peräkantin pituus on suurin piirtein jotain 170 senttiä. Justiin meikäläinen mahtuu sinne suorassa nukkumaan. Ja vanha tommonen kukkanen paksumpi petari löytyi myös sieltä omasta pihamökistä. Se on ollut vanhassa laverissa, niin se oli kohtuudella lähes oikean mittainen. Tyynyjä pitää heti olla sitten useampi. Nukun yleensä 3 tyynyllä ja sitten on kiva tehdä tommonen vähän niin kuin pesää useammalla tyynyllä, että saa köllötellä ja niin kuin näkyy, niin tyynyjä ompelin samasta kankaasta kuin niitä ikkunasuojiakin. No niin, siinä on sitten sänkyset-up ja hyvin siinä uni tuli. Ei voi kyllä moittia ollenkaan. No niin, tämä auto kuulkaa starttaa kohti Raahea. Se on tämän kesän ensimmäinen auto, camping, autoeräily, car camping.
ja retki tulossa. Eilen on laittanut tonne pedin valmiiksi, siivonnut auton ja siinä on vähän tavaroita. Pieni kylmälaukku. Tuohon käyn Pohjavesipostista hakkeen vettä. Tavaroita on siellä laatikoissa ja makuupussia. Siinä on mun vaatekassi ja kengät ja etupenkillä vielä laukkuja. Niin, en ole kauhean kauas lähdössä Raaheen ja yhdeksi yöksi, mutta lähdenpähän testaamaan, miten tämä homma toimii. Ja tässä on sitten Raahessa mun sijainti, missä olin Puskaparkissa yötä. Kaverilta sain hyvän vinkin tuosta sijainnista. Oli kiva paikka. Päiväunoset otin Puskassa ja testasin näiden sääskiverkkojen toimivuuden ja vitsit on kyllä hyvä, että saa olla ikkunat auki. Kun kuuma oli ja itikat ei tuu sisään. Tää on tommonen joku lintutorni. Nyt lähteä käymään vähän ajelemassa ja mä luulen, että mä tuun tänne sitten yöksikin. Ja tältäpä se näyttää autoiltasella, kun se on laitettu nukkumavalmiuteen. Eli ikkunat on siinä vähän ravolla, että ilma vaihtuu ja ikkunoissa on sitten noin valosuojat. Pyörä oli mukana, laittoin sen kiinni noihin vanteisiin yön ajaksi, ettei rosmot vie. Ja sitten verhot on paikallaan takana ja tältä näyttää sitten sisällä, kun on noin ikkunasuojat paikoillaan. Kivan näköistä niistä kyllä tuli, ainakin omasta mielestä. Peti on valmiina ja yhdessä ikkunassa on vielä toi mun kännykkäteline, että saa katsella jotakin sarjaa tai elokuvaa halutessaan. Näin. Näppärää, eikös vaan? Minusta ainakin. Ja kotiin tullessa kiertelin pikkuteitä ja pysähtelin muun muassa pienissä satamissa ja uimarannoilla. Tällainen pieni autovideo autoretkeilyyn valmistautumisesta ja kiitos jos ja kun jaksoit katsoa ja katsotaan mitä sitten tästä eteenpäin taas syntyy. Moikka!